Joo, perjantai-iltaa sinne. Tai iltapäivää oikeastaan. Ei ole illassa ajatuksessa. Siinä. Aha, naapuritalossa on remppa tehty. Mäpä näytän. Kattoremppa. Kyllä se äkkiä sit lopultaan teki. Siinä sitten. Nyt purkaa tellinkiä sieltä pois. Joo, mennään tossa. Tässä vapaa päivä vietetty ja aamusalilla käytiin tossa ja ei mitään sen ihmeempää aamusalilla. Siinä mennään nyt sitten Go Expo piipattaa. Katsotaan siellä. Varustelekakin on mukana. Katsotaan, jos heillä on siellä jotain jännää myynnissä. Päästäs ostele. Niin. Sitten täytyisi kerkeä käydä hovivaatturilla. Eli Halosella siinä Epsalanadilla. Nyt ei jäädä tällä kertaa. Mä en jää sinne ruokaa vetään sinne minkään ravintolaan kuin täällä Helsingissä, kun sieltä tulee illalla ottelu. Siellä Kärpät on niin Kuopiossa. Pelaa Kalpan kanssa tänään. Niin täytyy kerkiä ennen sitä sieltä. Joo. Kyllä muuten ei ole niin kuin huonosti. Töissäkin menee ihan kivasti niin siinä, vaikka joutuikin tässä välissä vaihtaa puljua, mutta kun oli pakko. Ei ollut valinnan varaa saatu. Siinä. Ja sitten selvisi. Piti vähän kiukotella sinne siitä autovahingosta, että saatiin vähän asiaa. No, hokki vastasi, että se vika ei löytynyt hokin päästä, vaan siellä, missä se käytiin arvioittamassa siinä vahinkotarkastuskeskuksessa se auto, niin perkele, ne oli pantanut niitä papereita saakeli siellä jo 3 viikkoa. No nyt saatiin sitten hokin painostuksella ne paperit eteenpäin ja nyt eilen tuli viesti sitten, että nyt on vakuutusyhtiölle sitten mennyt kaikki tarvittavat prosedyyrit ja nyt odotetaan seuraavat 2 viikkoa vielä sitä, mitä vakuutusyhtiö sanoo. Nehän sanoi hokista, että mä voisin nyt jo korjauttaa tuon autonne siinä ja liittää sen laskuun sitten siinä, mutta mä sanoin, että mä pelaan varman päälle, koska sitä ei vakuutusyhtiöstä tiedä, että kuinka paljon sieltä korvataan. Tuleeko koko summa vai tuleeko mitään siinä, että katsotaan nyt se kortti ensin ja sitten vasta siinä, että semmosia, että kyllä se on jumala, että meidän maassa tuo asioiden hoitaminen, se on tehty helvetin vaikeaksi. Yksinkertaiset asiat, kun pitää saada hoidettua, niin aina on joku, joka haluaa tehdä kapuloita rattaa. Mä en ymmärrä, mikä helvetti siinä on, että siinä touhussa on. Pankkiasiat on ainoat, mitkä mulla on ainakin onnistunut. Ja verottajan kanssa, joo, niissä ei ole mitään ihmeellistä. Täytyy sanoa, että onneksi autossa on katsastusaikaa 1.6. asti tänä vuonna, niin onneksi se ei ainakaan nyt haittaa sitten. Saadaan nyt se hoidettua siitä. Että tämmösiä mietteitä sitä nytte on siinä menossa, mutta hyvä, että saadaan nyt lopultaan päätöksen se juttu. Rassannut tuo juttu niin helvetisti siinä. Saadaan joku asia sentään kohdalleen. Et siltä pohjalta.